Mä näytän nyt, miten voi askarella kasaan nämä avaruusaluksen ohjauskeskukset. Mä näytän eka, miten voi tehdä tuon helpomman version ja sitten miten voi tehdä tämän vaikeamman version. Eli jos sä ostat tämän digituotteena multa, niin sä saat kumpaankin näihin materiaalit. Tämä ohje alkaa tästä vaiheesta, mistä nämä on jo tulostettu, leikattu ja laminoitu. Eli nyt nämä vielä leikataan irti noista laminointijutuista. Helpommassa versiossa ainut osa, mikä tähän tulee mukaan, on tämä radiopuhelin, eli se leikataan irti ja kiinnitetään tuohon alustaan. Se voi kiinnittää joko sinitarralla tai sitten velcrotarralla, niin kuin mä teen. Ja sitten tämä helpompi versio onkin jo valmis. Tässä on nyt vaikeampaa version kaikki osat leikattuna. Kiinnitetään eka viisari. Senkin voi laittaa ihan vaan sinitarralla tai velcrolla kiinni, mutta mulla on tämmöinen työkalu, millä voi tehdä reijän keskellekin tuota laminoitua levyä, eli mä käytän sitä. Reikä tehdään sekä alustaan että tuohon viisariin ja sitten kiinnitään yhteen haaraniitillä. Seuraavaksi mä kiinnitän velcrotarroilla kaikki osat, mitkä mä haluan, että saa irti, eli radiopuhelin ja noin 3 eri luukkua. Sitten tässä on tämmöinen tutkan hälytysvalo, eli se on tämmöinen kaksipuoleinen, jonka voi liimata tai jo laminoidessa tehdä kaksipuoleiseksi. Ja siihen mä kiinnitän noin läpinäkyvät tarrat tuohon kiinnitettävään osaan, ja sitten sitä voi aina käännellä, kun se tutka menee päälle. Sitten mä kiinnitän seuraavaksi noita nappia. Semmoiset napit, mihin mä en halua semmoista painamisominaisuutta, mä kiinnitän vaan tuollaisella kaksipuoleisella teipillä, niin ne tulee vähän koholle tuosta alustasta. Nämä toiset napit on aseteltu siihen tiedostoon sillä lailla, että ne voi könttänä tuohon laittaa tai sitten ne voi laittaa tälle erikseen niin kuin mä teen. Näihin mä laitan 2 kerrosta tuota teippiä, ne tulee vähän enemmän koholle. Lopuksi mä laitan sitten kiinni noin napit, mihin mä haluan, että voi painaa, eli siihen tulee tällaiset pesusienen palaset. Näitä saa edullisesti kaupasta. Mä leikkaan niistä sopivan kokoiset palaset ja sitten mä kiinnitän ne kuumaliimalla. Tässä vaikeammassa versiossa tuohon ohjaimeen, missä on noita nuolia, niin on myös semmoinen versio, missä suoraan ne tulostuu tuohon kuvaan, eli niitä nappeja ei tarvitse laittaa ollenkaan koholle välttämättä. Jos tulee vielä jotain kysyttävää näistä, niin mä vastaan kommenteissa.